kaljaa. Jos sitä oikein rykästä ja vetää sitä oikein kaljaa. Yly! Grillata. Tunti. Grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatia Makkaraa. Tunti. Grillaa. Juu. Ei sillä ollut rusettia päässä, kun se tuli moikkaa meitä. Ei voi. Joo. Koska saa korpiklainen? Ilmaisen viinan bileet. Niin ketä ruppee ekana rehiseen, niin menee vartaaseen pyörimään. Oho, Tää menee ekana uimaan. perkele! Tästäkin. Tuus. Ei jumalauta. Tuus. Ei jumalauta. Tuus. Tuus. Ei jumalauta. Ei jumalauta. Tuus. Mä en ruvennut salahua ne vaatteet. Sulla on pesukone. No ei sinne pidin. Et saa mitään. Ei oikein vaan videokuvaa, mä käyn sen käden. Ei sen mahu ei Ole mä siikalla, se ei vielä. Joo, en mä tiedä, onko se yksi. On yksi yli. Niin varmaan samankokoinen kuin se mun tyttö, niin mulla on joku, mitä se on 21 neliö, niin voit kuvitella. Pro. Niin, sä voit kuvitella. Kuuluuko koskaan se vaikka? Niin. Sen takia mä niinku oon muuttamassa helvettiin, ja näin mä jaksa siinä. Ja perseestä, kun se on ihan kuivaa ja sit vie oksa Meinaska monta lähteä tänään? Älä lähde. Älä. Älä lähde. Taas mä selittelen jotain, kun vittu Miska videokuva. Jaa. Muun se on. Nyt tuli kyllä sairas pätkä. Ei jumalauta. Ei vittu! Kyllä semmonen nälkä, että tekis mieli vittu mennä hakkeen tosta joku saatana hamppari. Huomaa, että kalja ei lopukkaan. Eikä sipsi. Sipsi. Pörsö. Nyt. Sä katselet niin ihan väärää kohtaa. Enkä kato! Nyt. Sä katselet niin ihan väärää kohtaa. Enkä kato! Nyt. Sä katselet niin ihan väärää kohtaa. Enkä kato! Grillata. Tunti. Grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatia Makkaraa. Tunti. Grillaa. Se grillaa ja grillaa ja grillaa. Aatia Makkaraa. Grillata. Näin se toimii. Tunti. Grillaa. Se grillaa, grillaa ja grillaa. Näyttääkin jos kyllä. Kertas kaikkein paremmin. Silloin kun oltiin vittu vielä